Messilässä päivä käynnistyy urheilun merkeissä. No niin, hei, nyt lähdetään pelaamaan. Onks kauhaiset paikalla? Leirintäalueelle on saapunut kyykkäpoikia, jotka ovat luvanneet opettaa kaikille hauskaa perinnepeliä. Niin, olisiko meillä tämmönen niinku rautaiset naiset vastaan onnettomat miehet? Joo, kato, se olisi hyvä, koska sit tulisi varma voitto meille. Niin tulisikin, sitä myös tarkoitan. Joo. Elikkä hei, tässä pojat koko meillä kyykkäkenttää. Eli kyykästä meillä on 2 joukkuetta. Ja molemmilla joukkueilla oma tommonen pelialue, mihin asettaa 12 kyykkää, aina 2 kyykkää tolleen päällekkäin. Tulee tasaisin välimatkoin. Meillä on niin vahva joukko, että me pärjätään 3. No niin, eikö 4 meitä on? Hyvä, meitä on 4. Eli tästä lähdetään heittää. Toivottavasti mä osun edes yhteen noista, on muuten vähän noloa. No niin, nyt venytellään. Nyt lähtee kyllä. Joo, nyt lähtee, hei. Ulkoranteella. Ui, varokaa! Toi. Oho. Kun ei ole 4 ulkona, hei yksi. Ei ole. Onpas, tässä on yksi. Mutta hei, ei se ollut ulkona, se on potkittu vissiin. Ei tää ollut kyllä mun mielestä ulkona. Kyllä meillä oli Hei, onks tää mennyt ulos? Tää joku potkinut. Meillä oli 3 ulkona. Nyt hei, Jari meni koskee palikkaan. Miksi sä otit sen siitä? Saatte rangaistuksen. Epäurheilijamaista kyykkämäisyydestä, mitä ikin liekää. Naiset saa määrittää nyt miehille rangaistuksen. Hei, rangaistus miehelle, niin me saadaan ylimääräinen heittokierros. Ei se johda mihinkään. Se on mahdollisuus vielä. Tää sopii tuomaristolle. Okei, no niin, se on siinä. Eli kun naiset sai sen ylimääräisen heiton, niin se tarkoittaa sitä, että 1 heittää. Kyllä. Ja sovitaanko nyt sitten tasapuolisen verran, että me saadaan valita se heittäjä? Heidän joukosta. Ei, mutta siis se on rangaistus teille. No mutta helvetti sitten. Aina pitää yrittää kuitenkin. Eli hei, tilannehan on nyt siis tasa. Kyllä meillä on nyt vielä mahiksia. Meitä on 1 heittäjä vähempi. Periaatteessa meidän täytyy saada yksi heitto vielä sit lisää. Meitä on 1 heittäjä vähempi. Ei, mutta täytyy antaa naisille tasotusta. No joo. Aina se. Antaa olla joo, kun ne on niin huonoja muutenkin. Nyt lopetatte kähisemme ja ootte hiljaa. Nyt tuomari sanoo mitä tehdään, jos joku kähisee. Se oli päivän pisin heitto, hei. Aina kun miehet hävii, niin hirveän selityksen maku, eikö se ole? Nyt on tasapeli, eli nyt... Riitä tasapeli, sekään riitä. Noppa, ratkaisko. Mikä se on? Ale-akka ja arpaan heitetty. Niin, mutta Jari, arvaatte ylsitte edes tasapeliin. No niin. Niin, voitohan olisi ollut liikaa. Heittäkää ekaksi. Okei, häkää. Tässä on mitään. Hämmennä vähän sitä. Sitten pudotat siihen vaan. 1. Ei, huono. Lopulta pelin voiton vie miesten joukkue, mutta paremman palkinnon tuntuvat saavan porukan naiset. Minä. No niin, hyvä peli ja hyvä opastus. No niin, hyvä peli ja hyvä opastus. Nyt on mammojen sydämet takkuun, ole vuoteen. On.